No niin, morjesta. Katsotaanpas vähän ruvetaan talviikalastusvehkeitä tässä nyt kahtelemaan pikkuhiljaa lisää. Ja tässä mulla on nyt näitä ismettevapoja. Elikkä näitä löytyy kolme kokko. 90 senttinen mulla tässä kädessä. Sitten löytyy 127 senttinen. Tämä on jo pitempi kaveri. Ja 120 senttinen on sitten kolmas mitä löytyy. Elikkä kolme eri kokkoa näitä ismettevapoja. Näitä ruvetaan tosiaan niin tätä ismettä vetämään tällä kaavella. Tämä tullut niin tähän talvikalastukseen nyt mukaan, että sitten kun ismettä kalastetaan, niin panostetaan siihen, että pelkästään lähdetään ismettä hommiin sinä päivänä, kun niitä kuvataan, niitä hommia. Ja sieltä löytyy vapoja jo. Sitten sieltä löytyy näitä indikaattoreita, eli tämmöisiä vippoja. Ja tämä on se kaveri, joka heilahtaa sitten ylös, kun se lähtee se kalaa haaki sieltä nappoista ja syöttiä, niin siitä tietää, että jaha, siellä on haaki näppäremässä, niin indikaattoreita löytyy. Ja sitten yksi tärkeä kanssa, mikä siinä on siinä ismetten hommassa, niin on tämmöinen vappatusmatto. Eli tässä pystytään sitten niin punnistelemaan ja tämän maton päälle laittamaan se haaki, kun se siltä avannosta näyttää. Eli silloin kun se haluuttaa sitten takaisin laskea, niin sitä ei sinne jään päälle tai lumen päälle silloin kannata laittaa, että se laitetaan tämmöiselle maton päälle. Ja se on tämän näköinen kaveri sitten. Noin. Ja se vaan levittää sitten jäälle ja haaven laittaa tuohon ja pikkusen nakkoo vettä avannosta tuohon ja kastellaan sitä vähän ja kalaa haaki siihen vaan ja siinä voi mitaa ottoa ja sitten vaan pussiin ja pussissa noin tuosta punnittaa sen ja piästetään takaisin. Että tämä on hyvä ja voi sitä kesälläkin käyttää, että vennessä jos haluaa. Mutta ainakin tuohon ismetten hommaan niin ehdot on tämmönen punnitus ja vappatusmatto. Sieltä vaan kahtomaan ja sitten näistä tullaa jossain vaiheessa sitten tässä niin setit, missä tullaan niin vapaa, kelaa, kaikki perukkeet, että vähän aikaa mennä, niin ei varmaan kaavamään lähiaikoina niin tullaan sitä settenä tämä ismetten homma. Missä on kaikki sitten, että ei tarvi itse mitä sen kummasemmin miettiä, kun ostaa valmiin setin ja lähtee kalloon. Ja tästäkin ismetestä tulen tekemään sitten tehdä videota siitä, että mitä sillä pitää olla mukana ja mitä pitää tehdä ja miten ne viritetään ne ongit ja kaikki, niin tullut omat videot niistä ja näin poispäin. Ja jatketaan talvikalastusvehkeihin kaahtamista ja tässä on sitten kottukoirani niin kirjolohi pilkkisetti. Ja mitä siinä tullaan sitten mukana, niin siinä tullaan vapaa tietenkin. Mikado on vapaa. Sitten tullaan kelaa. Ja siihen on valmis. Siima on puolattu valmis. Sitten tullaan rasi ja siinä on pottukara, kalastaa tarra. Ja rasiasta löytyy sitten kirjolohelle herkkuja, eli sieltä löytyy 5 senttistä Mikado Sairaa. Se on oranssia. Mikado Furjeta. Sitten löytyy tämmönen liitsi. Eli tuo on sijoittu tuommoiseen mikroikipiehän, että siellä on varmaan Valajärven Jussi. Jussi tähän settiin sitonut tuommoisen spesiaali mukka ja sitten sillä tullaan tuommoinen pinkki Spin to Pay 4-way ja tämä on se, sitten pystyy tuosta niin tuosta kun pujottaa siima, niin tämä uipi niin kuin, saa uimaan niin kuin vaakatasossa. Että 4-waylähän pystyy niin kuin tarkoitettu kanssa pilkkimissä. Sitten sillä tullaan tuommoinen jasukolomme harakoukku. Kolme tulloa tämmöistä mikrojikipiätä, jotka voi sitten laittaa just näihin pienempiin jikkiin kääpiin.
Ja sitten tullaa kolme tämmöistä viehelukkaa. Semmoiset, että sitten siinä tullaa vielä isompi pottukoratarra ja silläpä sitä sitten piässä kirjolohta pilikkimään ja se löytyy tosiaan sitä Verkkostoren verkkokaavasta, että ei kun kahtomaan sieltä ja mikä tasapainoja löytyy. Väinön kevennettyjä tasapainoja löytyy sitä verkkokaavasta, siellä löytyy laajat värikartat. Värikartat, että löytyy vaikka minkä väristä ja minkä väristä kaveria. Ja sitten tietenkin löytyy nämä kalapeleen kevennetyt tasurit. Nämä on sitten niitä käsiin tehtyjä. Alusta loppu. Siinä on kelta vähän mahasärki. Sitten Väinöltä löytyykö mormuskoja. Wolfram-mormuskoja. Niitäkin löytyy erilaisia. Erilaisia ja värisiä. Lakiitso niitä löytyy, pikkutasureita. Erilaisia. Ja siellä on tosiaan Veikkaustorin verkkokaupassa niin hyvät valikoimat. Hyvät valikoimat erilaisia vieheitä, tasapainoja ja mormuskoja. Ihan kaikkea pientä mormuskata löytyy. Jokkaiselle jotta. Sitten löytyy morrivapoja. Morrivapoja ja sitten kärkiä. Että ihan niinku laajasta laittaa löytyy näitä vehkeitä ja erilaisia morrivapoja kärkiä. Keinosyöttejä löytyy. Erilaisia keinosyöttejä. Siinä on kirjolohaillekin omia tuommosia. Siinä on keinotoukkia. Sitten löytyy tämmösiä väänörasioita, mihinkä sitten saa laitettua näitä vieheitä. Niin sinne mahtuu vaikka kuinka paljon tasapainoja, morroja, mitä laittaakin. Niin tämän näköisiä rasioita sitten. Joo, ja sittenhän sinä oot jo jäälle piässyt niihin vehkeihin kanssa. Ja voi vaan varpata ruppee palautamaan niin pirusti, jos sä mietit, että sitten muistat, että ai niin, mistä se pottukoira silloin videolla puhuu? Sitten sä muistat, että no sehän puhuu noista Rapaalan kengistä, niin sitten kun tullut kylmä, niin sitten sieltä löytyy, niin meille on tullut näitä Rapaala saappaita ja näissä on irrotettava vuori. Tuommoinen tossu löytyy sitä sisältä ja 30 astetta luvattaa. Luvattaa näille, että kestää sitten pakkasta. Pakkasta, että näissä ei jalat pääse jäätymään ja sitten sitä pohjasta löytyy nastat. Nastat, että jos ensi kielä lähtöä sinne jäälle heilumaan ja sitten sattuu vaimo soittamaan, että nyt äkkiä kotti, niin näillä pystyy näillä kirkkailla jäällä juoksemaan, että kun on nastat alla, niin Ei mennä ihan luisussa siellä, niin. Mutta semmosia on tosiaan, niin kansani verkkokauppa on nyt tullut, niin lämpimiä kenkiä. Ja sittenhän Veikkaustoren verkkokaupassa siinä on joulukalenteri, eli 1.–24.12. niin joulukalenteri ja joka päivä tullut sinne, niin uusi tarjous, joku supertarjous. Ja niitä tuotteita on rajoitetusti ja yhden päivän kestää aina se tarjous ja joka päivä tullut siis uusi, aina sinne jouluaattoon asti. VK Store.fi